Test, test, test. Ei, en ole tehnyt videoita hyvään toviin, mutta mitä ihmettä mä oikein olen tehnyt? Mitä tekee tilastotieteen erityisasiantuntija työterveyslaitoksella? No, mä oon ollut tämän vuoden aikana todella monessa eri tutkimushankkeissa ja projektissa mukana ja tehnyt niihin erilaisia tilastotieteeseen ja datailuun liittyviä hommia. Mä oon tässä lyhkäisesti käydä läpi, että mitä mä oon tehnyt. Vuoden alussa mä olin mukana semmoisessa Työn Suomi-hankkeessa, missä tehtiin raportti, jossa kuvattiin Suomessa asuvan työssä käyvän väestön työoloja, työterveyttä, työkykyä, palautumista ja tällaisia asioita. Siinä mun tehtävänä oli siivota data sillä lailla kuntoon, että me pystyttiin siitä tekemään tutkijoille erilaisia ristiintaulukointeja ja mun tehtäväksi jäi sitten niistä kaikista luvuista piirtää graafeja siihen raporttiin. Sitten mä olen ollut mukana semmoisessa LifeCon-hankkeessa, joka on melko iso hanke ja siitä pieni osainen on se, missä mä olen ollut mukana. Ja siinä me ollaan tutkittu sitä, että miten tämmöisten korkeakoulutettujen henkilöiden, jotka tekee paluumuuton Suomeen, niin miten heidän ansiotulot kehittyy verrattuna niihin henkilöihin tai korkeasti koulutettuihin, jotka on vain asunut Suomessa ja eivät missään vaiheessa ulkomailla. Ja tätä varten mä oon ollut mukana kehittämässä näitä tutkimuskysymyksiä ja asetelmia, että miten me ylipäätään pystytään meidän datalla selvittämään tämä homma. Ja muokannut sen datan siihen muotoon, että me pystytään tekemään tämmöisiä analyysejä. Näiden tulojen lisäksi me ollaan myös toki tarkasteltu sitä, että ketkä ylipäätään muuttaa sinne ulkomaille ja sitten ketkä palaa ja mihin he palaa. Ja tällaisten aiheiden ympärillä sitten pyöritelty aika paljon juttuja. Semmoinen pieni sivuprojekti tässä kaikessa paluumuuttajassa muussa samaan hankkeeseen liittyen oli myös tämmöinen, missä tarkasteltiin, miten varhaisaikuisuuden mielenterveysongelmat näkyy sitten myöhemmin siitä, että saako lapsia ja kuinka paljon näitä saa. Ja tässä samalla lailla mun tehtävä on ollut sitten pyörittää se data semmoiseen kuntoon, että me pystytään vastaamaan näihin kysymyksiin. Ja sitten on haluttu käyttää erilaisia menetelmiä, tai mä oon tarjonnut niitä käytettäväksi, ja mä oon sitten joutunut perehtymään, että me pystytään suorittamaan nämä analyysit ja sitten kirjoittamaan myös näistä analyyseistä ja muuta kuvausartikkeliin, että mitä ollaan tehty. Vähän samaan tämmöiseen metodipuoleen ja sen niin kuin uuden oppimiseen, mitä on tullut käytettyä aikaa, niin mä olin tämmöisessä vaihtuvuusennustemallinnusprojektissa mukana, missä pyrittiin katsomaan sitä, että voidaanko me jollain tämmöisellä kyselyaineistolla ennustaa sitä, että ketkä ihmiset vaihtaa työpaikkaa. Ja tässä me käytettiin tällaista XGBoost-mallinnusta, niin se oli taas uusi asia, mihin mun piti perehtyä sillä lailla, että me ylipäätään pystyttiin tekemään ne analyysit ja sitten toisekseen taas kirjoittamaan sinne tieteelliseen artikkeliin, että näin me ollaan tehty, tämän takia me käytettiin tätä ja tässä on meidän tulokset. Tällaisten lisäksi mä oon sitten ollut myös mukana tässä osatyökyvyttömyyshankkeessa, että on katsottu, että kun ihmiset jää osatyökyvyttömyyseläkkeelle, niin mitkä asiat ennustaa sitä, että he sitten myöhemmin jää kokonaan työkyvyttömyyseläkkeelle. Ja tätä vartenkin sitten mun apua pyydettiin, että saadaan data valikoitua ja muokattua sillä lailla, että pystytään vastaamaan tähän kysymykseen. Se oli semmoista pitkittäisaineistoa, niin siinä oli jonkin verran työstämistä, että se saatiin semmoiseen analysoitavaan kuntoon. Sitten mä oon ollut myös mukana tämmöisessä PARC-hankkeessa, jossa on tutkittu tällaisten elektroniikkajätteen käsittelijöiden altistumista erilaisille haitallisille metalleille ja kemikaaleille ja muuta, mitä siinä työssä tulee vastaan. Ja siitä mä sitten semmoista todella valtavaa Exceliä yritin siivota sellaiseen kuntoon, että sieltä pystyttiin vertailemaan eri ryhmiä keskenään eri maissa olevia työntekijöitä ja sitten tässä oli mukana kontrolleja myös, niin päästiin vertaamaan heitä keskenään. Niin siihen siivonnut aineistoja ja tehnyt tuloksia sitten tutkijoille. Ja nämä nyt oli tämän vuoden puolella aloitettuja hommia, mutta edellisvuoden tutkimuksista on sitten tullut erinäisiä revisioita, eli vertaisarvioiden kommentteja, joiden pohjalta sitten on täytynyt tehdä analyysejä uudestaan tai tehdä lisää analyysejä ja muokata vähän hommia, niin niitä on sitten työstänyt tässä pitkin vuotta. Ja
Sitten sen lisäksi on tämmöistä niin sisäistä kehitystä, että on ollut mukana vetämässä datatiimiseminaaria. Täällä meidän dataporukkaan esittelee omia aiheitaan toisille ja kertoo, mitä he on tehneet. Että otat kaikki jotenkin jyvällä siitä, että mitä toiset osaa ja mikä on mahdollista. Ja sitten viimeinen tämmöinen pieni nakki, mikä mulle tuli, koska Kiia jäi opintovapaalle, niin hänen vetämänsä tutkimusmenetelmien opintopiiri jäi sitten mun vastuulle. Ja tämä on taas meidän datatiimiseminaarista vähän siinä mielessä erilainen, että tämä on tarjolla koko työterveyslaitoksen työntekijöille ja niille, jotka on kiinnostunut tämmöistä menetelmäosaamisen kehittämisestä. Ja tässä me ollaan käyty läpi semmoista kausaalipäättelyyn liittyvää kirjaa. Yritetty ymmärtää, että miten me saataisiin vähän parempia johtopäätöksiä vedettyä aineistoista ja mitä se sitten ylipäätään vaatii tutkimukselta. Että näin. Tällaista pientä on tullut touhuttua. Toki välillä olisi voinut jonkun videokin tehdä tänne väliin, mutta pikkasen se on työläältä ehkä tuntunut ja en vaan rehellisesti ole saanut aikaiseksi. Sen verran noita projekteja kuitenkin on, että se on semmoista pientä silppua siellä täällä, niin ei jää sitten semmoista isompaa slottia, että pystyy saada näitä videoita tekemään. Mutta tällainen päivitys tällä kertaa. Katsotaan, jos puolen vuoden päästä uudestaan tulisi video.